tervetuloa arvon ensimmäiset vieraat tänne Cordial Tampere Cityn avajaislehdistötilaisuuteen. Eli tosiaan se, että tässä Tampere-talon yhteydessä nyt avautuu hotelli ja että se on nimenomaan Marriott brändialainen hotelli ja Bonvoy hotelli on siis Tampere-talossa ollut unelma 30 vuotta. Ihan siitä lähtien, kun tuo Tampere-talo suunniteltiin ja sitä rakennettiin, niin silloin meidän alkuperäinen arkkitehti piirsi tämän yhteyteen alustavaan suunnitelmaan hotelliin. Mäkin kun katselen tätä, ihan kun tämä olisi ollut tässä aina, ja meillä on paljon asiakkaita, jotka on ollut silleen, että niin mihinkä se hotelli tuleekaan, ja sitten nauravat, että joo, todellakin, sehän on siis ikään kuin rakentunut tuohon viereen, ihan kuin se olisi aina siinä ollut. Joo, meillä on ollut tänään mielenkiintoinen päivä. Avasimme siis tänään tuossa tunti sitten virallisesti ovet, ja tänään itse ensimmäiset asiakkaat jo saapu tuolta Tampere-talon kautta. Eli meidän emoyhtiö Odyssey Hotel Group, heillä on 10 hotellia aikaisemmin Saksassa ja Hollannissa, ja tämä on nyt ensimmäinen Suomen hotelli, niin kuin Päivi kertoi. Ja itsellä on ollut tosi hieno kokemus hyvätä mukaan 10 vuotta yrittäjänä, ja sitten pääsee ison kansainvälisen hotelliketjun hotellin johtajaksi. Meillä on ollut aika vauhdikas syksy. Meillä on mennyt tuossa palkattu henkilökuntaa. Cordialin yksi tärkeimpiä asioita on palvelu, asiakkaiden aito kohtaaminen ja se semmoinen läsnäolo, mutta sitten kuitenkin se ammattimaisuus ja kaiken taustalla. Maailman suurimman hotelliketju, yli 7000 hotellia, vaatimukset on aika kovat. Et se ei mene vaan niin, että rakennetaan talo pystyyn ja sitten avataan ovet, vaan siinä on tosiaan halutaan varmistaa se laatu sekä turvallisuuden puolesta, brändistandardien puolesta, asiakastyytyväisyyden puolesta, kaikki pitää olla kunnossa. Et oikeasti semmoinen hotelli, missä liikematkalle on mietitty kaikki, jos mietitään huoneet, työskentelymahdollisuuksia, wifi-yhteydet, kaikki huoneen omat tukiasemat ja kaikki nämä. Mutta ehkä niinku vielä mikä itsellä on lähempänä sydäntä on sit se asiakaslähtöisyys, mikä niinku oikeasti on meidän toiminnan ytimessä. Jotta meidän yhteydessä avautuu hotelli, niin kyllähän tämä avaa meille monella tapaa silleen uuden lehden. Että nyt me, kun skapaillaan erilaisista kansainvälisistä tapahtumista, nyt me saadaan erilaisissa tietokannoissa avata semmoinen niinku joko konkreettisesti tai fyysisesti semmoinen vähän niin kuin uusi snappi. Että entäs ne tapahtumat, joidenka yhteyteen halutaan hotelli? Tästä ei ole moni ihminen vielä mennyt, että jos haluatte käydä tuossa kurkkaamassa, että mihin tämä oikeasti tulee tämä ovi, niin voidaan käydä tuosta. Nämä ovet pitää olla ainakin ihan teknisestä syystä, näissä taloissa on eri paineistus. Niin on joo. Ei tukkakellä lähde päästä, koska ei tuule liikaa. Päästään suoraan Tampereen ulko-oville. Tämä kiinteä yhteys mahdollistaa meille monenlaisia asioita. Mäkin aikaisemmassa elämässäni järjestin sekä kotimaassa että ulkomailla ammatikseni tapahtumia. Ja meillä lähtökohta oli se, että se tapahtuma järjestetään aina paikassa, jossa se hotelli on siinä samassa yhteydessä. Et onhan tämä meille kokous- ja kongressipuolella ihan uusi mahdollisuus. And it's really wonderful to cooperate. I'm talking about bringing new events with the new concept of having a joint service with a hotel opens a new chapter for Tampere Hall in terms of congresses and meetings. Paljon puhuttu Marriottin erilaisista brändeistä. Eri hotelleilla on eri speksit, miten niitä tehdään. Cordialissa yleensä kaikista tärkeintä on ne aulatilat. Eli kaikki meidän oheispalvelut löytyy tästä kerroksesta. Meidän fitnesscenteri, meidän tämmönen business center tai business lounge, missä voi tehdä töitä, mä näytän sen teille kohta. Marketti on meillä tärkeä osa, eli meillä ei ole ravintola, ei ole yötä myöten auki. Baari on vähän pidempää, mutta se, että mihin vuorokauden aikaan tahansa, kun sä lähdet duuniin tai tuut yöllä kotiin, niin aina saa jotain ruokaa marketista. Tai kaikki perustarvikkeet ja refreshments ja kaikki muut löytyy sieltä. Sitten käydään kurkkaa meidän huoneita. Eli meidän hotelli on tosi simppeli. Meillä on 229 huonetta, joista yksi on junior suite ja sitten 228 huonetta on joko pari vuoteella tai kahdella erillisellä vuoteella samanlaisia huoneita. Kutsutaan standard huoneeksi, mutta sitten se standardi vaan on vähän ehkä tasokkaampi kuin
Niin sanotusti perushotellissa, että kaikki tyynyt ja peitot ja meillä on Nespresson kahvikoneet joka huoneessa vakiona. Ja vanhan ajan hotellitv:stä on luovuttu, Chromecast hoitaa nykyään sen, että saat omat mediat telkkariin vähän nykyaikaisempaa ja meidän asiakaskuntaan sopivampaa.